tervetuloa taas katsojat uuden autojen koeajovideon pariin. Ja tällä kertaa me ollaankin saatu ensimmäistä kertaa leirikoteiden historiassa Volvo koeajo. Kysymyksessä on tämä Volvo XC40 business-paketilla. Tämä pikkainen Volvo, joka meillä nyt tässä koeajossa on, niin on varustettu tämmöisellä erikoisella väripaletilla. Eli tässä on tämmöinen valkoinen katto ja sitten punainen tämä alaosa. Ja tämä kyllä tekee tästä autosta hyvin erottuvan. Tästä on mahdollista avata kuljettaa puolelta nappia painamalta ja ovi täältä rekisterikilven yläosasta. Ja sitten tällä avaimellakin on mahdollista avata tämä ovi. Ja täältä löytyy tilaa yhdelle isolle bagille ja parille kantobagille ja muutamalle junior bagille. Täältä tämä tila on suurin piirtein 450 kooltaan tavaratilan alta. Eli tästä bagin alta löytyy myös tämmönen lisätila, jonne voi laittaa esimerkiksi nämä märät kumisaappaat. Tää luo tämmösen parikymmentä litraa lisätilaa tänne tavaratilan lattian alle. Tuossa on suksiluukku ja se on harvinainen näky näinä vuosina näissä nyt tämän kokoluokan autoissa. Ja onneksi Volvo on säilyttänyt sen, että siihen voi laittaa nämä sukset tai muut pitkät tavarat ja ne menee suoraan tuonne matkustamon puolelle. Noin. Täällä on tämmöinen syvennys täällä oikeassa puolessa, johon mahtuu tämä päkin toinen osa. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen kätevä kuminauha, jolla voi saada jotain, joka pitää tavarat paikallaan. Tää on päällystetty tää tavaratila tämmöisellä kankaalla ja se pitää kyllä tavarat kohtalaisen hyvin paikallaan, mutta sen siivoaminen voi olla vähän hankalaa. Herää aika innokkaasti tätä lukkaa ja pölyä.
muotoiluelementtejä, nämä takavalot, kun ne menee tälle L-muotoisesti. Nämä samanlaisia piirteet Volvossa on ollut melkein jo, tai oikeastaan on ollut yli 10 vuoden ajan. Tämä on näistä vanhoista Volvoista jäänyt jäljille tämä kuvio. Tämä XC40 kuuluu näihin pieniin katumaastureihin ja tämä voi lukea tämän Nissan Qashqain kilpailijaksi, mutta oikeasti tämä on paljon korkeampi arvoisempi tämä seura, mihin tämä tähtää. Eli tässä on kilpailijoina Bemari, Audi ja Mersu muun muassa. Tämä auto on tämmöinen alle 4,5 metriä pitkä, noin 185 senttiä leveä ja 165 senttiä korkea. Ja akseliväli on tuommoinen 2,7 metriä. Näihin raameihin ollaan saatu ihan hyvät tilat neljälle aikuiselle tai vaihtoehtoisesti kahdelle aikuiselle kolmelle lapselle. Istuma-asento on vähän korkeampi kuin normaalis henkilöautos, koska tämä autokin on vähän korkeampi tämä kori. Ja kuten näkyy, niin tuossa on enemmän maavaraa. Eli tässä on vähän yli 15 senttiä maavaraa. Tämä ei ole oikea maasturi, vaan tämä on katumaasturi, joka tälle ei viitti mennä mihinkään kunnon metsäryteikköön ajelemaan, vaan että ihan tämmöisessä normaalissa kaupunkiajossa ja voi mökkitielläkin ajella huoletta. Tästä löytyy sähköinen ristiselätuki tästä, mutta muuten tämä on käsikäyttöinen. Tällä säädetään tätä penkin selkänojaa. Rattia voi nostaa ja laskea noin 5-6 sentin verran korkeussuunnassa ja muutaman sentin verran syvyyssuunnassa. Edestä löytyy mukavasti näitä pikkutaskuja. Tämä sisustus on tämmöinen tyypillinen. Penkes on hieman nahkaa tässä, nämä muutet on kangasta. Ne on ihan mukavat penkit myös pitemmässä ajossa ja tarjoaa tarpeeksi hyvät istuma-asennon. Meillä on hyvät päätilat tässä tämmöisellä suuremmallakin ihmisellä, niin tilaa ei ollut kuin kesken. Jaloillekin on sopivasti tilaa täällä, että tänne penkin alle sopii, kun aika isotkin jalkengät. Oven tasku on vähän pienimallinen tässä. Tässä on kunnon äänentoistot täällä. Näkyvyys täältä takapenkiltä ulos on ihan hyvä, mutta sitten jos tulee joku pikku lapsi, niin hän ei välttämättä näe tuosta. Hän tuntuu olevassa vähän kuin pienessä turvakaukalossa täällä. Tää kaikki on tehty Volvon tyyliin, niin erittäin turvalliseksi tää auto. Ja sen takia, että nää kaikki elementit, mitä tästä autosta on, niin on tehty nimenomaan sen kannalta, että matkustajat on mahdollisimman hyvässä turvassa.